오늘 스타바이벌이 지도 스타벌 유여 아 이봐 믹스베이스 보이 헤딩 파이나 코디야 너 세반 하렘 어딨어 아가 Eli siis meillä on vähän niukasti noita petejä, niin joidenkin pitää sitten niinku... Tää noin... Nukku samassa tuotessa. Okei. Okay. Ja muuten... Ah, mitä minä otan? Mutta vähän sisään. Ai moi, mikä sun nimi oli? Kerttuleppa. Ah, sä olit sisällä maailman pisin Albertialista. Tuu vaan sisään. Hei hei Kerttu. Ja ai niin, muuten se allergialista. Ah, joo niin. Ai niin, joo tuossa. Ai niin, joo. No, okei. Okay. Siinä. Kiitos. Mennään. Ai niin, ja muuta Ulla... Toivon sä te tippu. Ai niin, ja muuten ulkoilla... Ei! Saa mennä. Okei. Okay. Onko se joku kauhuulakko vai? Ei, siellä on kaikkea krääsää sinne talousen siellä. Okei. Okay. Nyt on ruoka-aika! Pausa! Jee! No, sä osasit mennä kiltisti jonoon. Ota vaan. Oota, mä katselen ne kanssa, mille mä oon allerginen ja mille en. Okei. Okay. Onhan meidän. Ota vaan siitä. Ui, onpa näitä allergioita tosi paljon. Nyt nukkumaan. Riittäisiköhän tän kohta? Sunkin pitäis tulla kohta nukkumaan. Hei. Pääseekö tähän? Okei.